No niin, Cafe Kaisassa ollaan buffetissa. Kurdiruokaa pitäisi olla tää. Paljon kaikkia tämmösiä erilaisia kylmiä salaattimaisia juttuja oli tuolla pöydässä. Maistetaan. Tässä on makaronia. Makaroni jossain marinaadissa. Semmoista vähän öljystä. Sitten on tällaista mössöä. Vähän niinku lanttulaatikko tulee mieleen tästä ulkonäöltä. Mutta on kylmää. Niin. Hyvä. Olisikohan tää jotain bataattia tai porkkanaa tai... Tosi hyvin maustettua. Sitten on jotain tämmöstä majoneesisalaattia. Olisikohan tässä kaalia tai porkkanaa. Tosi maukasta. Pitää ottaa lisää. Joo, tää on varmaan paras. Sitten oli jotain linssisekoitusta ja kuskusia ja sitten lämmintä ruokaa mahtuvaa näin vähän lautaselle. Perunalohkoja, riisiä ja sitten jotain kikherne-kastiketta. Mut kyllä tälle ainakin 4/5 arvosanaksi. Oikein maukkaita nämä salaatit. Ja